Puhemies! Suomen keskusrikospoliisi, suojelupoliisi, Tulli ja Rajavartiolaitos julkistivat hiljattain Suomen valtiojohdolle PTR-tilannekatsauksen rajat ylittävästä rikollisuudesta. Siitä käy ilmi, että maahanmuuton ja vapaan liikkuvuuden mukanaan tuoma rikollisuus kuormittaa Suomea monin tavoin. Maahamme on muutaman viime vuoden aikana muun muassa levittäytynyt kansainvälisesti toimivia rikollisryhmiä, joiden väkivaltakapasiteetti on merkittävä. Kysyisinkin asianosaiselta ministeriltä, mihin konkreettisiin toimiin hallitus aikoo nyt ryhtyä tämän rajat ylittävän rikollisuuden torjunnassa. Tämä on äärimmäisen vakava asia ja hallitukselta vaaditaan nyt konkreettisia ja vaikuttavia toimenpiteitä.